Kukas sä oot? No niin. Mikä homma? Mitä mikä homma? Täällä se vaan hyöstelee. No eipä tullu vittu mitään muuta kuin joku vittu kolme kolikkoa ja kaksi burritoa ja jotain vittu paskaa, jos sä nää haluat. Sä nyt tuskin mikään kyttäkään oot. En nukka. Kyllä. Onks sä... Niin. Onko se kuullut Etelä-Porin mafiasta? En oo. Et oo omat asiat tässä pyörii. Kyllä, kyllä. Se ei, on kattonut kämppiä. Luulin se on kyllä ei jätkäks samalla, mutta... Ai miskä jätkäks? Se semmonen, joka hävisi mulle joku 3 tonnia nopealla. Mä voin kyllä ottaa kypärän pois päästä, jos mä saan laskea kädet. No niin, laske. Pahasta aikaan tämmöisessä. Meikäläisen nimi on Joonas, en ole varmaan samannäköinen kaveri. Jaa, sulla on tommoset tatuoinnitkin. Kyllä, kyllä. On niitä tullut otettua pari. No niin mikä sun nimi on? Joonas. Ei ollut mikään Jose. Ei, Joonas. No sit. Kyllä, kyllä. Sitten pääsin pärjäämään. Epulis, eli alkutsi. Joo, pahoittu ei ollut mitään. Joo, ei se mitään, ymmärrän. Joo, mä oon täällä pohjassa kattomassa kämppiä. Täällä joku äijä sotteli mun aseella. Mä luulin, että se luulee, että mä joku toinen. Eikö se jeesi sinne? Anteeksi? Siis, oliko se porilainen vai kantaporilainen? Kantaporilainen puku päällä tuli osoittelemaan aseella, luuli, että mä oon joku Jose tai joku, joka on sille 3 tonnia auki. Mutta kun mä otin kypärän pois, niin lähti vaan mennä. Mä olen vaan varolla. Joo, mä oon varovainen, täällä soi sireenit. Niin paljon vaikeampi ajaa kuin pati. Tää mun saakeli 6 tonnin vehje menee lunariin, tai siis saakeli jonkin poliiseille, jos mä nyt jään tän kanssa kiinni. Vittu, tässä on hirveet jarrut saakeli verrattuna patiin. Hyi saakeli. Ei, miss? Mulla on ikävä mun pati. Vittu mikä rotta soitti kytät sinne tai jotain, en tiedä. Elä vittu!
tuu. Herra Jumala. Toi poliisiauto menee lujaa. Tää on legit se sivari, tää on legit se sivari, josta menee noin lujaa. Häh? Niin mä mukaan. Toi tolppako mua tökkäs. Vittu ois kannattanut mennä tosta oikein, ihan sama. Paljon mulla on bensaa ihan tarpeeksi. Jarruta, please! Onks paljon edes kaikki auto? Eka kerta patilla karku, mitä helvettiä? Saatana. Ne vittu nyt varmana löydä täältä mua. Mun on pakko vaihtaa mun käy. Ei patilla, kun vittu täällä hakutsella. Hakutsalla pentää. Oi helvetti. Oi saakeli. Oi saakeli. Eikö mulla kytyt enää ole perässä? Mihin tänne laitaan tää ajoneuvo? Joo, mä olin vähän hiljaa, mulla oli kytät lähti pohjoisesta perään, kesti vähän. Mä otan tota itseasiassa ton paidan pois, ne ei tunnista sitä. Kytät golfkentän luona. Ai niin kytät golfkentän luona. Joo. Oi saakeli. Miten mä uskon, että sai sen tutkaa?